Sulla ase? Haista vittu! Onko sulla ase? Haista vittu! Onko sulla ase? Haista vittu! Haista vittu! Haista vittu! Haista vittu! Perkele! Haista vittu! Haista vittu! Haista vittu! Haista vittu! Perkele! Haista vittu! Tänäätkö ystävällistä? Kyllä, mutta älä leikit tovissa, sä oot ihan hupi ukko loppujen lopuksi. Kerät, oot sä juovuksissa? Tiedätkö, en kuole, mutta kuule kyrpä, minäkin oon tehnyt vartiomies hampi. Joo, ne on lenkillä. Joo. Kerät... Älä leikit, perkele! Jeesusta, iso mies. Sä oot ympäristön paskaaja. No perkele, että sinä nää saatana runkkari, mikä se on ison kasan tuonut siihen jo sit. Perkele, mitä? Minkä takia sä puhut noin epäkohteliasti? No perkele! Hopiu. Haista perkele, Jeesus. Sä oot ympäristön paskaaja. Perkele! Tiedätkö, mikä on YouTube? En tiedä, mutta kyrven syynä oot. Niin. YouTube tietää kohta sinut. Joo. Perkele, että on kyrven. Luukku auki ja risut kyytiin ja hyvää illan jatko. Haista vittu.